Böö, taas Donut Labin tarina jatkuu ja tällä kertaa on taas tullut lisää tietoa ja tuntuu sille, että 2 kertaa päivässä vähintään tulee jotain uutta tietoa Donutiin liittyen ja se tekee tästä keisistä kyllä tosi mielenkiintoisen ja se on hauska nähdä, että koko ajan tulee puhelimeen viestejä WhatsAppilla, että taas on joku uusi artikkeli tai jos uusi johtolanka löytynyt. Ja nyt tässä videossa niin on tarkoitus käydä sitten vähän läpi näitä Donutin sijoittajakirjeitä. Yle oli saanut ne käsiinsä ja katsotaan vähän mitä sieltä löytyy. Katsotaan ehkä vähän eri kulmasta. Mutta sitä ennen katsotaan kuitenkin vielä vähän tätä mikä hässäkä tämä oikein on, että kuka omistaa oikeudet nyt tähän ihmeakkuun ja mitä yrityksiä tähän kaikkiin liittyy. Ja tästä on saatu uutta tietoa ja myöskin sijoittajakirjeistä on jotain selvinnyt. Ja katsotaan myöskin vähän sitten noista patenteista, että mitäs patentteisia Donut Labilla oikeastaan onkaan tähän ihmeakkuun. Ja sieltäkin on löytynyt ihan mielenkiintoista juttua. Mutta aloitetaan nyt sitten tästä yritysryppäästä tai yritysten yhteyksistä, mitä tässä pelissä nyt on mukana. Ja jos nyt tietysti Donut Labista aloitetaan, niin Donut Labin sisaryrityksiä tai tytäryrityksiä on Verge ja sitten Donut Defense. Ja Verge oli sitten ne moottoripyörät ja Defense on sitten keskittynyt näihin puolustusteknologian ratkaisuihin. Ja Donut Lab vähän sitten omistaa ilmeisesti oikeudet kaikkiin näihin ja nyt myöskin tähän akkuhommaan. No sitten, miten Nanonordic liittyy sitten Donutiin, niin Donuthan on sijoittanut siihen, taisi olla 300 000, mitä he on laittanut siihen tämän sijoittajakirjeiden mukaan ja sillä on saanut sitten oikeudet käyttää näitä Nordic Nanon omistamia oikeuksia tähän ihmeakkuun tai siihen tekniikkaan, millä niitä ihmeakkuja voi tehdä. Eli siinä on vähän sellaista ristikkäisomistusta, että ilmeisesti se 300 000 on maksettu jotenkin Donutin osakkeilla. Sitten kuvaan tulee mukaan CT Coating Saksasta, ja tämä on nyt sitten ilmeisesti se yritys, joka valmistaa printtereitä, jolla niitä ihmeakkuja voidaan sitten tehdä. Tämä yhteys sitten tähän Nanonordiciin, niin se on vähän epäselvä. Siitä ei ole mitään todisteita oikeastaan löytynyt, mutta ilmeisesti sitä kautta se on tullut tämä yhteys sitten Donutillekin. Ja nyt sitten Donut on ostanut 20 miljoonalla yhden tällaisen tuotantolinjan, jolla sitten voidaan tulostaa niitä ihmeakkuja. Ja ettei tämä olisi liian yksinkertaista, niin voi olla myöskin, että tämmöinen CT Coatingin tytäryhtiö Sana Energy on niin kuin osittain tämän kaupan takana. Se on vähän epäselvää, että kuka nyt on myynyt sen valmistuslinjan Donutille, onko se Sana Energy vai CT Coating, mutta ne on niin kuin samaa firmaa. Ja tämän Sana Energyn yksi työntekijä just tässä oliko tänään vai eilen, niin kertoi sitten vähän lisää näitä yksityiskohtia. Se vaikuttaa hyvin luotettavalle, että tästä yhteydestä on kyse, että CT Coating sen tekee sen valmistuslinjan Donutille. Ja CT Coating on tehnyt tai ainakin kaupitellut näitä samoja juttuja jo aikaisemminkin Tranquilium-yritykselle, joka sitten taas keskittyy enemmänkin aurinkopaneeleiden tekemiseen ja nanopasta-tulostusjuttuja sielläkin on kyseessä. Eli tällä CT Coatingin teknologialla voidaan tehdä myöskin aurinkopaneeleihin sellaista pinnotetta, jolla saadaan sitten hyötysuhdetta parannettua merkittävästi. Sitten oli myös tällainen Next Eco lämmitysmoduuleja, eli ilmeisesti tällä tekniikalla voidaan tehdä myös pinnotteita, jotka toimii lämmitykseen tai jäähdytykseen. Sitten oli myös Lambotech-yritys, joka tekee ilmeisesti myös jonkinlaisia tulostimia. Mutta ehkä mielenkiintoisin sitten näistä muista yrityksistä, joille CT Coating on nyt sitten lisenssoinut tai myynyt, tai se on epäselvää mitä, mutta miten on antanut se tekniikkansa käyttöön, vai onko myynyt tuotantolinjan, mutta tällainen ruotsalainen Holyvoltti, joka on ehkä niin kuin lähinkilpailija nyt Donut Labille. Ja tulee ihan tuosta Lahden takaa Ruotsista tämä Holyvolt-yritys. Ja
heillä on myöskin ihan akkukennoja tulossa ja löytyy myöskin kuvia ihan tuollaisesta tuotantolinjasta. No sitten jos katsotaan vähän tätä kenttää patenttien osalta, katsotaan sen sitten tuossa oli maat eli Donut Verge ja Donut Defense, niin he on virolaiset yhtiöt, Nanonordic on Suomesta, CT Coating ja Next Eco ja Lambotec on sitten Saksasta ja Sana Energy sitten Espanjassa. Aika hajallaan on nämä yritykset, mutta kuitenkin Euroopasta kaikki. No sitten tässä Sana Energyssä, niin se paljastui tässä ihan lähipäivinä ja täältä kun katsoi niiden tietoja tästä tekniikasta, mitä he markkinoivat, niin miten näyttää niin tutulle nämä speksit täällä. Ei litiumia, ei kobolttia, ei harvinaisia maametalleja, ei raskasmetalleja, ei vaarallista jätettä eikä muutenkaan ympäristölle harmillisia päästöjä. Ja speksit 450 wattituntia kilo, yli 100 000 sykliä, samanlaiset lämpötila-alueet. Että aika tutulle näyttää, jos vertaa nyt vaikka tähän Donut Labin spekseihin. Miten sattukin, että olisi ollut ihan samanlaiset speksit. Ja sitten tänään tässä illansuussa niin oli vielä mennyt tämä Sanan sivut kiinni. Ilmeisesti oli ollut sen verran paljon hälinää tämän aiheen ympäriltä ja käyntejä, että siellä nyt tehdään jotain remonttia tai piilotellaan jälkiä. Mielenkiintoista. Sitten katsotaan vielä näitä patentteja, mitä löytyy. Mä vähän kaivelin patentteja. Mulla on itsellä vähän kokemuksia niistä, niin ehkä osaan vähän niitä arvioida. En kovin paljon, mutta vähän kuitenkin. No ensinnäkin, jos katsotaan, että mitäs patentteja Donut Labilta löytyy, niin niitä ei löydy ollenkaan. Ei myöskään Donut Defenseltä. Ja nyt sitten sellainen disclaimeri, että vaikka sillä yrityksen nimellä ei löydy patentteja, niin se ei tarkoita sitä, etteikö heillä voisi olla patentteja. Voi olla, että ne on ostanut sen patentin ja sen on joku muu keksinyt, niin silloin patenttihakemuksissa ja patenttikirjoissa on kuitenkin siinä alkuperäisen keksijän ja yrityksen nimi, niin sitä kautta ei sitten pääse aina näihin omistuksiin kiinni. Mutta Vergeltä löytyy patentteja, mutta ne on kaikki tähän moottoripyörään liittyviä. 3 patenttia sieltä löytyy. Mutta ei niihin kannata sen enempää mennä, ne on moottoripyöräpatentteja ja sehän peli toimii, että siinä ei ole mitään epäilyttävää. Sitten CT Coatingilta löytyi 2 patenttia, mutta ne on nyt enemmänkin aurinkopaneelijuttuja, että miten voidaan tehdä se pinnote vaikka tämmöisen kattotiileen tai muun pinnotustiileen. Että ei niin kuin suorastaan nyt akkuihin mitään liittyvää. Eli sikäli ei nyt ehkä niin kauhean kiinnostavia. Nyt jos katsotaan ihmeakun suunnasta näitä juttuja. Mutta sitten Holyvoltilta, niin sieltä löytyikin erittäin mielenkiintoinen patentti. Mattias Ingvarsson ja Robert Erdman ovat jättäneet 25 vuonna viime vuoden helmikuussa patenttihakemuksen, mutta se ei ole vielä patentti, se on edelleen hakemus. Katsotaan sitä vähän tarkemmin. Tämä Holyvoltin hakemusta, niin otsikko on Flexible Solid Energy Storage Module. Eli hyvinkin vaikuttaa samalle kuin Donut Labin hommakin. Patenttihakemuksessa niin se koostuu yleensä tällaisesta kuvaustekstistä, jossa kuvaillaan se ongelma ja kuvaillaan myös se ratkaisu siihen ongelmaan, johon tämä patentti yleensä tuo sen ratkaisun. Sitten siellä on kuvia, selitetään kuvien avulla sitä hommaa, mitä se tapahtuu, se uusi keksintö. Ja sitten on nämä patenttivaatimukset, ja se patenttivaatimus on se tärkein osa sitä patenttia. Se määrittelee myös sen patentin suojauksen sitten, että mitä se suojaa ja kuinka hyvin. Mutta tässä nyt näkyy nämä patenttihakemuksen vaateet. Tästä taisi olla 10 vaatimusta, tai no ehkä nyt nämä tärkeimmät 10. Eli tuossa ensimmäisessä 7 kerrotaan, että minkälainen se rakenne on, ja tuossa on kuvakin siitä rakenteesta. Eli siellä on katodia, suojaavaa kerrosta, solid elektrolyytti, binderi, polymeric binder ja anodi. En osaa tuohon nyt ottaa sen enempää kantaa. Nämä on enemmän akkutohtori Heiniä sitten nämä rakenteet, miten se sitten toimii. Mä en tiedä, onko tuossa mitään ihmeellistä tuossa rakenteessa. Mutta sitten kun katsotaan täällä seuraavia claimeja, niin täällä on 8 claimissa esimerkiksi mainitaan, että
energy storage module is manufactured without use of Prussian blue. Eli siis mitä aineita siinä ei käytetä, eli näitä myrkyllisiä raskasmetalleja ja harvinaisia maametalleja tai happoja tai muita inhottavia aineita. Ja sitten tässä 9 vaatimuksessa sitten luetellaan, että missä tällaista energy storagea voitaisiin sitten käyttää. Ja täällä on mainittu kyllä aikamoinen liuta näitä lähtien puhelimesta, läppäristä, tabletista, kaukosäätimestä. No sitten mennään vaikka auton starttiakkuun, taskulamppu, turvallisuusjärjestelmä, mutta sitten täältä löytyy myös motorcycle, eli tämä menisi nyt sitten vähän niin kuin Verken tontille myöskin, jos tämä patenttihakemus menisi nyt läpi ja jos Donut Labin akun rakenne olisi sama kuin tässä, niin tämä voisi sitten estää ainakin sen, että Donut Lab ei voisi hakea patenttia, ehkä jopa sen käytön. Mutta tämä oli siis aika mielenkiintoinen. Tämä mun mielestä niin osuu nyt tähän ihmeakkuun aika osuvasti tämä patenttihakemus, mutta tietysti ammattilaiset sitten pystyy sanoa tarkemmin ja ne, jotka tietää millainen se oikeasti on se Donut Labin rakenne, koska sehän on nyt ehkä se suurin kysymys edelleen, että minkälainen se akun rakenne on ja mitä aineita siellä on käytetty ja mitä ei ole. No se me tiedetään, mitä siellä ei ole käytetty, mutta mitä siellä on käytetty, niin se on kiinnostavaa. Eli mitäs suojauksia Donut Labilla on tai Nordic Nanogroupilla sitten tähän ihmeakkuun, niin toistaiseksi ei ole tiedossa, että niillä olisi mitään patentteja tai suojauksia siihen. Voi olla, että hakemuksia on jätetty, jos vaikka ajatellaan niin, että Nordic Nano on tehnyt jotain parannuksia tuohon vaikka tähän Holy Voltin patenttihakemukseen, jos heillä on vaikka joku parannusjuttu, vaikka jotain nanojuttuja, nanoputkia sinne sitten levitellään, niin sehän voi olla, että se on vähän erilainen. Sitten voi olla myöskin, että patenttihakemuksia on jätetty, mutta ne tulee julkiseksi vasta 18 kuukautta sen jälkeen, kun ne on jätetty. Niin siinä on sellainen 1,5 vuoden viive ennen kuin nähdään niitä hakemuksia. Tai voi olla, että ei niitä ole jätetty, koska ei ole mitään julkaistukaan. Ja siis voi olla, että niitä ollaan jättämässä ja senkin takia pelataan nyt sitten tässä vielä aikaa näiden kaikenlaisten salailujen avulla. Sitten pari juttua pitää noista patenteista muistaa, että se patenttihakemus ei ole vielä mikään niin kuin lupaus siitä, että sille saataisiin patentti. Tämä patenttiprosessi saattaa kestää usein vähintään vuoden, voi kestää useita vuosia. Mullakin taitaa olla yksi keissi, joka on nyt 4 vuotta kestänyt ja aina se vaan jatkuu ja jatkuu. Ja vaikka se patentti sille saataisiin tuolle ihmeakulle, niin se ei ole silti lupaus, että se olisi kaupallisesti mikään menestys. Eli sillä nyt vaan suojataan sitten seuraavat 20 vuotta, jos semmoisen patentin saa. Eli patentti on voimassa 20 vuotta siitä hakemispäivästä. No sitten vähän tästä valmistusmenetelmästä, eli monesti on puhuttu tällaisesta screen printing, eli se on suomeksi seulapaino. Hyvin lähellä silkkipainatusta, eli voisi ajatella, että tehdään hyvin samalla tavalla kuin teepaidatkin noin periaatteessa. Eli siellä on joku perusmateriaalikangas tai vastaava, mihin sitten aletaan tällaisen seulan avulla tekemään sitten niitä kerroksia. Ja sillä saadaan sitten, levitetään tuollaista tässä tapauksessa nyt väripastaa, niin saadaan se kuvio, mikä halutaan siihen teepaitaan. Mutta ihan samalla tavalla sitten voidaan tehdä näitä ilmeisesti tällä screen printingillä sitten akkujakin tai aurinkokennoja tai muita pinnotteita. Et sitten vaan teollisessa mittakaavassa, niin sitten ne on varmaan vähän isompia tuotantolinjoja. Ja Holy Voltilta löytyikin tällainen kuva ihan tämmöisestä linjasta, joka ilmeisesti nyt olisi sitten tällaista screen printingiä. Ja sitten mitä siinä screen printingissä se pasta on, niin se voi olla esimerkiksi sitä nanopastaa. Sitten mennään sijoittajakirjeisiin, jotka varmasti kiinnostelee monia. Tässä oli siis Donut Labin ja Verken sijoittajakirjeitä käsitelty ja mä en nyt mene noihin Verke-juttuihin niin paljon, koska se on mun mielestä, siinä ei ole mitään mystistä. Se on ihan reilu peli. Siinä homma toimii. Voitte käydä katsoa mun tekemän videon tästä Verkestä ja sen ominaisuuksista, että se oli kyllä hieno peli. Ja toivon kaikkia hyvää Verkelle kyllä. Ja varmasti sieltä on hyviä juttuja tulossa, että siellä on hyviä
yhteistöitä ja sijoituksia ilmeisesti verkepuolellakin, mutta nyt me keskitytään ihmeakkuun. Tässä nyt on näitä lainauksia sijoittajakirjeistä, niin täällä on esimerkiksi tällaisia Donut Lab uuden akkuteknologian omistajaksi, niin sehän tarkoittaa siis sitä, että he eivät ole itse keksineet sitä teknologiaa, vaan ostaneet sen. Pääsyn akkuteknologian sekä pääsyn esituotantolinjaan, jonka avulla voisimme rakentaa ensimmäiset toimivat akut seuraavan sukupolven prototyyppimoottoripyörimme jo syksyn 2025 aikana. Eli päästään akkuteknologiaan. Ei kehitetä itse, vaan päästään. Ja päästään, meillä on pääsy esituotantolinjaan. Eli ilmeisesti nyt nämä akut, joita VTT testaa, niin ne on just näitä esituotantolinjan akkuja. Eli olettaisin, että CT-coatingilla on jossain tällainen tuotantolinja, ja sieltä nyt sitten saadaan näitä ensimmäisiä akkuja, joita testataan. Yli 9 kuukauden ajan perehdyimme syvällisesti heidän yhtiönsä ja teknologiansa selvittääksemme, toimiko kaikki kuten pitää. Tämä oli nyt siis Nano Nordicin yhteistyöstä ja sitten siitä yrityksestä, joka on Nano Nordicin takana omistaa tämän teknologian. Meillä on myös jo sijoituskierroksen myötä täysi pääsy tähän tärkeään nanoteknologiaan. Tämän teknologian avulla voimme valmistaa seuraavan sukupolven akkuja. Eli uutta nanoteknologiaa on sitten tulossa. Ja vaikutti myös sille, että tämä jakautuu niin, että Nordic Nano saa nämä aurinkopaneeliteknologiaa ja sitten Donut Labille jää akkuteknologia. Että jaetaan vähän niin kuin se puoliksi. Ja sitten täällä kyllä myönnetään, että toki riskejä on yhä olemassa. Vaikka ehkä julkisuudessa on ollut vähän sellainen kuva, että mitään riskejä ei ole, että kaikki on selvää ja varmaa, mutta sijoittajakirjassa kuitenkin riskit myönnetään. Sitten jatkuu. Ensinnäkin niin siellä oli aika paljon näitä vaihtovelkakirjalainoja kaupattiin satojen miljoonien edestä per yritys. Eli jokaiselle Donut Labille, Verkelle ja Defenselle kaikille tarjottiin sijoittajille mahdollisuuksia tällaisten vaihtovelkakirjalainojen kautta sitten päästä omistamaan. Tällä lupaillaan jo ensimmäisiä tuotantolaitoksia. Keväällä 2026 tähtäämme jo ensimmäisen virallisen tuotantolaitoksen avaamiseen, joka pystyy tuottamaan 300 megawattitunnin edestä akkukennoja vuositasolla. Ensimmäisen tuotantolinjan jälkeen suunnitelmamme on nopeasti skaalata 5, 20 ja lopulta 100 vastaavaan linjaan. Korkeiden tuottomarginaalien ansiosta jokainen tuotantolinja maksaa itsensä takaisin arviolta vain muutamassa kuukaudessa. No sehän kuulostaa niin kuin suorastaan kultakaivokselta, että jos pari kuukautta pyöritetään tehdasta, niin sitten se loppu 10 kuukautta tehdäänkin jo ekana vuonnakin huimia voittoja. Jos se on 20 miljoonaa maksanut se tuotantolinja, niin paljon se sitten tekee? 5 kertaa 20, 100 miljoonaa vuodessa per tehdas. Koska printtaamme akkukennoja teollisen mittakaavan nanoprinttereillä. Eli täällä nyt puhutaan sitten nanoprinttereistä, jossa on ollut screen printing. Mutta se voi nyt ehkä tarkoittaa samaa, että sillä screen printing menetelmällä levitetään tai tulostetaan sitä nanopastaa siihen akkukerroksiksi. Olemme solmineet kumppanuuden johtavan nanoprinterivalmistajan kanssa, joka toimittaa teollisuuskumppaninsa kautta autoalan mittakaavan nanoprinttauslinjoja. Eli tässä nyt ilmeisesti viitataan sitten Sana Energyin ja CT-coatingiin. Mutta tämä on nyt spekulaatiota, koska ei tässäkään mainita niitä yrityksiä. Aika vähän sellaista faktaa oli kuitenkin noissa sijoittajakirjeissäkin, että ei mitään todisteita. Ja sitten mukavasti tämä kirje loppuu ja voidaan tämä videokin lopettaa varmaan tähän Marko Lehtimäen viimeisin lauseisiin. Tässä puhutaan tästä CES 26 messuista. Tammikuussa oli ne ja he on suunnitelleetkin aivan erityisen tuotelanseerauksen CES-messuille, jossa aiomme julkistaa nämä seuraavan sukupolven akkukennot. Tulee olemaan hauskaa seurata ihmisten reaktioita. Täytyy sanoa, että on kyllä itselläkin ollut hauska seurata omia ja muiden ihmisten reaktioita, että tämä on kyllä melkoinen ilmiö nyt ollut tänä vuonna tässä skenessä tämä Donut Lab. Mutta tämä ei varmasti jää tähän. Ensi maanantaina tulee lisää todisteita sitten tästä Donut Labin ihmeakusta ja varmaan sitten palataan taas aiheeseen. Mutta käydä kommentoimassa, miltä vaikuttaa nyt
sun mielestä nämä yrityskuviot? Se on nyt varmaan aika selvää, että Donut Lab ei ole keksinyt tässä mitään, mutta se ei ole ollenkaan Donut Labilta pois, koska yleensä se keksintö on vasta niin kuin ehkä, mitä sanoisin, alle 5% siitä koko työstä ja hommasta, kun tehdään joku tuote, että sitten on vielä aika paljon työtä jäljellä ja nyt tässä kyllä Donut Lab on näyttänyt, että he osaa ainakin tämän markkinointipuolen paremmin kuin kukaan, että tämä on kyllä käsittämättömän hieno kampanja, minkä he on tehnyt. Mutta käy kommentoimassa, miltä vaikuttaa, joko nyt uskot johonkin suuntaan Donut Labista. Käy tykkää videosta ja käy tilaa kanavasta. On vielä tilannut, varmaan ensi viikolla palataan taas Donut Labiin. Ja sitä ennen sähköauto tai Avant-videoita. Bye bye!